No, Ilpo Härmäläisen tapaus tuli vuonna 2021 kesällä esiin vähän erikoisellakin tavalla, että oli tämmöinen yksikön vuosittain järjestettävä tykypäivä. Ja meillä oli Turussa tämmöinen rikospaikkakierros. Kierroksen aikana sitten opas kertoi tämmöisestä kadonneen lakimiehen Ilpo Härmäläisen tapauksesta. Henkilö, joka silloin katosi, hän oli 173-senttinen. Me jatkettiin sitä kierrosta ja mä kysyin sitten dekkareet, ketkä siinä oli vanhemmasta päästä, niin että tietääkö ne tämmöisestä jutusta, että mä en ole kuullut tämmöisestä jutusta yhtään mitään, vaikka mä oon koko elämäni Turussa asunut. Niin. Sittenhän siinä kävi niin, että loppujen lopuksi niin sieltä meidän yksiköstähän ne tapaukseen liittyvät materiaali löytyi pahvilaatikossa. Ja mun tuli heti siinä, että nämä kuulustelut on tehty hyvin ja siinä tuli jo heti ristiriitaisuuksia. Mietin, että tätä juttua pitää viedä eteenpäin, että tämä on pakko ottaa uudestaan tämä juttu. Katomiespäivänä niin tämä mainosmies oli teletunnistetietojen perusteella niin ollut yhteydessä Härmäläiseen. Luotin siihen, että poliisilla on tässä joku uusi näkemys nyt, minkä takia näin vanha henkirikos sitten nousee uudelleen tutkintaan. Ja esitin mainosmiehelle virkamerkin ja kerroin, että kyse on vanhasta Härmäläisen tapauksesta ja epäilemme mainosmiestä henkirikoksesta. Ja täällä alkoi sitten vedenalaiset etsinnät. Ja ensimmäisenä päivänä merestä löydettiin ihmisen jäänteet. Nyt löytyi ruumis. Ja paketoituna. Niin siinä vaiheessa oli kylmämäärät meni ja erityiskiitokseni haluan osoittaa niille sukeltajille, jotka onnistuivat veljeni sieltä 40 metrin syvyydestä, lähes nolla-asteisesta vedestä jäiden seasta löytämään. Murha ei vanhene koskaan. Miten mainosmiesmurhaajan jäljille päästiin? MTV alkuperäissarja Mainosmiesmurhaaja tulossa torstaina 14. maaliskuuta MTV Katsomoon.